Marika ja Tarja tässä Romano Gospelista, hei. Meillä olisi teille vähän iloisia uutisia. Kerrotko Tarja tarkemmin, että missä me ollaan, mihin ollaan menossa 24. Me ollaan saatu kutsu vierailla siellä Tukholmassa ja me ollaan tulossa sinne vähän semmoisella, voisiko sanoa, aika syvälliselläkin teemalla. Ajatus on puhua traumoista ja traumatisoitumisesta, mutta sen päivän aikana me ei olla pelkästään siellä syvällisissä teemoissa, vaan sitten me puhutaan myös siitä, että millä tavalla oma eheytyminen voi alkaa ja mistä löytää sitä omaa polkua siihen eheytymiseen. Ja sen päivän aikana me nautitaan vähän ruumiinravintoa, eli meillä on siellä kahvitaukoja, meillä on lounasta. Se on myös tosi tärkeää mä uskon, että meillä on tulossa hyvä päivä ja löydetään semmoinen hyvä luottamuksellinen ilmapiiri siellä. Ja uskon, että sen myötä kun sinä laulat siinä päivässä, eikö totta? Joo. Ja kerrot vähän sitä omaa henkilökohtaista tarinaa siitä eheytymisestä, niin mä uskon, että mä puhun vähän myös siitä, että miten se mun polku on kulkenut tässä elämässä, miksi mä oon tänä päivänä traumapsykoterapeutti ja perheterapeutti. Ja uskon, että sä vähän viittaat niihin samoihin aiheisiin, kun kerrot myöskin ehkä jotain niistä sun lauluista, mitä sä laulat, eikö totta? Kyllä. Eli tämmöistä päivää me oltaisiin lähdössä viettämään sitten tuossa keväisessä huhtikuussa. Kyllä, joten 24. lauantaina Tukholman suomalaiseen Philadelphia-seurakuntaan alkaen kello 10. Siellä nähdään naisten päivillä. Se olisi meidän puolesta. Moro moro. Ja olet lämpimästi tervetullut, me odotamme sinua.